Ystävämme rakkauden on lämmin sydän ainainen. Lämpö tuo rakkauden on ystävällekin. Rakkauden tuo ystävä, lämpöinen tuo rakkaus on. Lämmin sydän aina on, rakkauden sydän on. On ystävä taika, rakkauden hellyyden, rakkauden ruusujen, ystäväliekki rakkauden, lämpö, säve, hellyyden, on rakkauden mieli. Soimaininkin hiljainen, taas kutsuu tuo rakkaus, on tankon tuo rakkauden, on lämpöinen tuo sointu. O sävel asteiko, niin hiljaa, tuo tanko tuo rakkauden, on sävel tuo tanko soinun, on lämpöinen rakkauden, niin kultaiset urut soivat rakkauden tangojen, la mi frendo la mi, I love kiss me you, rakkauden tuo. Sävelasteikon on ystävä taika tuo, on rakkaus torinnassa. Lämpöinen liekki tuo aina, on rakkaus tuo lämpö hellyyden. Näin rakkauden tanko askeleet, rakkauden hellyyden. Saanko luvan tuo, tanssi tuo, rakkaus tanssi rakkauden. Hellyttää lapsiperheelle ja muille. Lasten tanko tuo rakkaus on, siellä sävel tuo ystäväliekin. Lapset tanssia rakastaa, on tanko tuo lasten tuo. Lapset laulaa satumaasta rakkauden hellyyden. Sävel rakkauden on lasten tuo kuutaisen sointujen. On lasten tuo tanko, rakkaus sävel tuo rakkauden, lämpöinen liekki tuo, lasten ja sävel rakkauden. Hellytä lämpöä, kuutaiset ystävät.